Jeesus on mun, oi mikä riemu on pelastettu. Jumalan lapsi, perillinen, merillä pesty on Jeesuksen. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Nyt oma Herran olla mä saan. Sieluni kiitos. Julisti sen sanoman rauhan rakkauden. Tämä on laulu sydämeni. Ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni. Seurassa kuljen nyt Jeesuksen, hänessä onnen sain taivaallisen. Riemuiten ootan tuloansa, kätketty olen armossassa. Sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tervetuloa kaikki tähän yhteiskristilliseen sanajumalan palvelukseen. Tämäkin on osa tätä kirkon 250-vuotisjuhlavuotta. Virtolaisilla kristityillä on pitkä yhteinen taival kirkkoon kautta vuosisatojen ollut kaikkien kristittyjen käytössä ja on sitä edelleen. Myös yhteistyö
meidän virtain kristittyjen välillä on toiminut hyvin ja toimii edelleen sujuvasti. Siitä on yksi osoitus tämäkin Jumalan palvelus, jonka olemme yhteistyössä järjestäneet. Ja tässä Jumalan palveluksessa musiikista vastaa tosiaan yhteiskristillinen gospelbändi Kajo, ja he ovat luvanneet esitellä itsensä paremmin myöhemmin. Saarnan pitää Tapani Rautalahti Vapaaseurakunnasta, ja Pirkitta Kumpu lukee tekstit, hän on siitä samasta seurakunnasta. Ja esirukousosion hoitavat Satu Ahonen ja Timo Linjamaa Helluntai-seurakunnasta. Ja mä olen tosiaan Maria Tuomi tästä luterilaista seurakunnasta. Suurkiitos kaikille, ketkä osallistutte tämän Jumalan palveluksen järjestämiseen. Ja kirkkovuodessa tosiaan vietämme tänään 11 sunnuntaita helluntaista, ja päivän aiheena on etsikkoaikoja. Jumalan oman kansan historia osoittaa, että elämässä on aikoja, jolloin ihminen ja ihmisyhteisöt erityisesti joutuvat ratkaisujen ja valintojen eteen. Omiin kykyihin, ihmisviisauteen ja omaan erityisasemaan luottaminen estävät usein näissä tilanteissa kuulemasta Jumalan ääntä ja noudattamasta hänen kutsuaan. Tähän etsikkoaikaan pätee sana, jos te tänä päivänä kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydäntänne. Tänäänkin me olemme kokoontuneet hiljentymään Jumalan kasvojen eteen, kuten monet sukupolvet ennen meitä ja meidän jälkeemme tulevat kokoontumaan. Me kiitetään yhdessä taivaallista Isää hänen armostaan ja rakkaudestaan. Pyhä Jumala on hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä, kun käännymme pois hänestä. Hän etsii meitä, kun eksymme. Siksi saamme tulla rohkeasti ja luottavaisesti hänen eteensä ja tunnustaa hänelle syntimme. Synnintunnustuksen numero 712 sanoin, ja teillä ei varmaan niitä virsikirjoja siellä ole, mutta tehdään sille, että minä täältä luen sen ja olette sitten henkisesti siinä mukana. Herra, sinä olet valo, mutta en ole katsonut sinua. Sinä olet tie, mutta en ole seurannut sinua. Sinä olet totuus, mutta en ole pysynyt sinussa. Sinä olet elämä, mutta en ole tunnustanut sitä. Sinä olet opastajani, mutta en ole totellut sinua. Ja kuitenkin, Herra, kun teen väärin ja turmelen elämääni, olen onneton ja syytän sinua. Herra, anna minulle anteeksi. Tätä pyydän Jeesuksen Kristuksen, vapahtajani tähden. Jumala on pyhä, mutta hän on myös anteeksi antava ja laupias. Hän on kuullut rukouksemme ja antaa Kristuksen tähden kaikki syntimme anteeksi. Aamen. Ja seuraavaksi laulu. Kuinka paljon hän rakastaa, miten kukaan sitä voi käsittää. Aina hän kanssasi on, missä kuljetkin. Ei koskaan sua jättää hän voi, ei väisty mieleltäs pois. Et yksin jää taistelemaan. Kädet vahvat kannattaa, älä usein pettyä saa. Kipu sydämen on muistona vaan, monet
katseen voit kohottaa. Hän lähellä sua odottaa. Saat luottaa sanansa vaan. Ei hän jätä milloinkaan. Vaan risti Jeesuksen, tuo toivon huomisen, elämän uuden luo, niin kestävän. Perille varmaan johdattaa, kotiin tähti tarhaintaan. On valmis viitoitettu tie, ei rakkaus pääty milloinkaan. Tie, ei rakkaus pääty milloinkaan. Vai risti Jeesuksen, tuo toivon huomisen, elämän uuden luo, niin kestävän. Perille varmaan johdattaa, kotiin tähti tarhaintaa. Valmis viitoitettu tie, ei rakkaus pääty milloinkaan. Hiljennytään rukoukseen. Kaikki valtias, iankaikkinen Jumala, sinä rakastit maailmaa ja avasit pojassasi oven valtakuntaasi. Kiitos siitä, että etsit meitä armollasi. Herätä meidät hengelläsi ymmärtämään vastuu itsestämme ja teoistamme. Auta meitä tajuamaan etsikkoaikamme. Anna tahtoa ja voimaa parannukseen. Kuule meitä, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden, joka sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee aina ja ikuisesti. Aamen. Seuraavaksi kuulemme Jumalan sana. Herra sanoi Abrahamille, valitushuuto Sodoman ja Gomorran asukkaiden takia on suuri ja heidän syntinsä on hyvin raskas. Siksi minä aion mennä sinne katsomaan, ovatko he todella tehneet kaiken sen pahan, mistä valitetaan. Minä haluan saada siitä selvän. Miehet lähtivät kulkemaan Sodomaan päin, mutta Herra jäi vielä puhumaan Abrahamin kanssa. Abraham astui lähemmäksi ja kysyi, aiotko sinä tuhota vanhurskaan yhdessä jumalattoman kanssa? Ehkä kaupungissa on 50 hurskasta. Tuhoaisitko sen silloinkin? Etkö armahtaisi tuota paikkaa niiden 50 oikeamielisen vuoksi, jotka siellä asuvat? On mahdotonta, että surmaisit syyttömät yhdessä syyllisten kanssa ja että syyttömien kävisi samoin kuin syyllisten.
Ethän voi tehdä niin, eikö koko maailman tuomari tuomitsisi oikein? Herra sanoi, jos löydän Sodomasta 50 hurskasta, niin heidän tähteensä minä säästän koko kaupungin. Abraham vastasi, minä olen rohjennut puhua sinulle, Herra, vaikka olenkin vain tomua ja tuhkaa. Entä jos niistä 50 puuttuu 5, hävittäisitkö 5 vuoksi koko kaupungin? Herra vastasi, en hävitä, jos löydän sieltä 45. Abraham kysyi vielä, entä jos siellä on 40? Herra sanoi, niiden 40 takia minä säästän sen. Abraham sanoi, älä suutu Herra, vaikka puhunkin vielä, entä jos siellä on 30? Herra vastasi, en hävitä sitä, jos löydän sieltä 30. Mutta Abraham sanoi, saanko vielä puhua sinulle Herra, entä jos sieltä löytyy vain 20? Herra sanoi, niiden 20 takia jätän sen hävittämättä. Mutta Abraham sanoi, älä suutu Herra, vaikka puhun vielä tämän kerran. Entä jos sieltä löytyy 10? Herra sanoi, niiden 10 takia jätän sen hävittämättä. Seuraava laulu on tunnettu hymni, myös tunnettu nimellä Sama vanha ristinpuu. Eikö Simojoen tuotanto? Katsooko hän vielä ikkunastaan, vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaaja näkemään? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänä kahleista. Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kuinka kaiken tullaan, huomaako sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan, kun tullassaan kotiin uudestaan?
vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää, ristin vain jäljelle jää. Hyvää pyhäpäivää kaikille. Me ollaan saatu se, mitä ollaan pyydetty, kun on näin kaunis keli täällä. Ja ei nyt ihan päivän varjona toimi tuo suoja, mutta ei tarvitse sadettakaan nyt sitten väistellä. Tämmöinen erittäin tärkeä aihe on tälle pyhälle evankeliumitekstissä myös. Ja niin kuin kuulimme, sunnuntain evankeliumiteksti puhuu etsikkoajasta, erittäin tärkeästä ajanjaksosta, joka annetaan jokaiselle. Jeesus vertaa tässä evankeliumitekstissä niitä kaupunkeja, joissa hän oli toiminut, kaupunkeihin, jotka oli tunnettuja sieltä menneestä historiasta ja jotka olivat tunnettuja syntisestä elämästään. Luen tämän Matteuksen evankeliumin 11. luvun jakeista 20 eteenpäin. Sitten Jeesus rupesi nuhtelemaan niitä kaupunkeja, joissa useimmat hänen voimalliset tekonsa olivat tapahtuneet siitä, etteivät ne olleet tehneet parannusta. Voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida, sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet teissä, olisivat tapahtuneet Tyyrossa ja Siidonissa, niin nämä jo aikaa sitten olisivat säkissä ja tuhassa tehneet parannuksen. Mutta minä sanon teille, Tyyron ja Siidonin on ollut tuomiopäivänä helpompi kuin teidän. Ja sinä Kapernaum, korotetaankohan sinut hamaan taivaaseen? Hamaan tuonelaan on sinun astuttava alas, sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet sinussa, olisivat tapahtuneet Sodomassa, niin se seisoisi vielä tänäkin päivänä. Mutta minä sanon teille, Sodoman maan on tuomiopäivänä helpompi kuin sinun. Jeesus toimi siellä kansansa keskellä. Hän saarnasi ja paransi, auttoi ihmisiä, mutta suurin osa ihmisistä ei välittänyt hänen sanomastaan. Uskonnolliset ihmiset sekä johtajat kokevat hänet uhkaksi omille näkemyksilleen ja toiminnalleen. Samalla tavalla myös pahan valta maailmassa, niin silloisessa kuin nykyisessä, vaikuttaa eri muodoissa ihmisen elämään niin, että ihminen ei ottaisi vastaan Jeesusta pelastajakseen. Tämänkin kaupungin keskellä, niin kuin kuulimme, kirkko on seisonut muistuttamassa Jumalan armosta ja Jumalan olemassaolosta
kaikki nämä sadat vuodet. On myös ihmispelko, joka ei ole kaikista vähäisin, mikä estää myös ihmistä tulemasta Jumalan työ. Niin kuin täällä kuulimme, Jumalan kansan historia on elämänsä aikana osoittanut ja eri ihmisyhteisöt, kuinka he ovat joutuneet ratkaisujen paikalle, valintojen eteen ja omat kyvyt ja ihmisviisaus ja omaan asemaan luottaminen ei näissä hengellisissä kysymyksissä kuitenkaan riitä, vaan Jumala kutsuu ihmistä noudattamaan omaa sanaansa ja nöyrtymään Jumalan kasvojen edessä. Jeesus, Jumalan poika, kuoli Golgatan ristillä. Hän otti kannettavakseen ihmiskunnan syntien rangaistuksen, jotta sinä ja minä voisimme ilman syntiä sovitettuina käydä kerran Jumalan eteen. Me monella tavalla rikkoneet ihmiset saamme lahjaksi Jumalan armon ja hyväksynnän Jeesuksen uhrin tähden, jos uskomme ja otamme hänet vastaan elämämme herraksi ja vapahtajaksi. Etsikkoajan tarkoitus on herättää ja kääntää ihminen etsimään Jumalaa ja tekemään parannuksen. Millainen tuo etsikkoaika on? Millä tavalla se ilmenee ihmisen elämässä? Ensinnäkin etsikkoaika on hyvä muistaa, se on Jumalan armon osoitus. Jumala antaa tuon erityisen ajan. Erityinen aika, jolloin ihminen tuntee vetoa ja kiinnostusta ja kaipausta hengellisiä asioita kohtaan. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin 6. luvussa, ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä, joka on minut lähettänyt, häntä vedä. Tuo Jumalan kutsun vaikutuksen alla voimme havaita Jumalan hyvyyden ja sen vaikutuksesta kääntyä. Minäkin muistan täällä Virroilla, silloin kun uskoon tulin, niin oli eräs kokous viikolla tuolla Vapaa-seurakunnassa. Täällä Virroilla nuori eläinlääkäri oli hiljakkoin muuttanut paikkakunnalle. Hän käveli siellä sateisena iltana kadulla ja mietti omaa elämäänsä. Niin kuin hän sanoi, niin hänellä oli hyvä perhe, nuori tytär perheessä. Hänellä oli unelma-ammatti, jota hän oli odottanut ja toivonut omalle kohdalleen. Mutta hän ihmetteli, mikä oli se syy, minkä tähden elämästä koko ajan puuttuu jotain. Tuossa kohtaa hän sattui tulemaan tuohon Vapaakirkon kohdalle ja näitä kysymyksiä kantaessaan sydämessä hän katsoi sinne kirkon suuntaan ja näki tuon ristin siellä katolla. Hän ajatteli, että jospa se on tuosta löydettävistä se puuttuva osa. Ja niin hän tuli sisälle ja sen seurauksena hän tuli seuraavana sunnuntaina tilaisuuteen ja muistan, kuinka siellä tilaisuudessa vieraileva sananjulistaja julisti profeetallisen sanan, joka oli juuri hänelle. Ja sen seurauksena tuo mies tuli uskoon ja myös hänen perheensä sitten myöhemmin. Mutta etsikkoaika tulee useasti esiin meidän elämässä myös elämän vaikeuksien kautta. Ne saavat meidät nöyrtymään ja etsimään Jumalaa. Voi olla niin, että elämää kohtaa talouden ahdinko, joka voi tyhjentää ja pysäyttää meidän elämän kiireisen rytmin, pysäyttää meidät ajattelemaan suhdettamme Jumalaan. Monet ihmiset ovat kokeneet, kuinka esimerkiksi oma sairaus tai läheisen kuolema on sellaisia tapahtumia, jotka nöyryyttävät ja saavat ihmisen tuntemaan oman avuttomuutensa. Usein myös etsikkoaika tulee ihmisen elämän kohdalle sillä tavalla, että hänen vierelleen johdatetaan
uskova, joka kertoo ystävälleen pelastuksen tiestä ja ihminen joutuu näin ratkaisun paikalle. Jobin kirjassa sanotaan, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella, sitä vain ei aina huomata. Ihminen voi käyttää etsikkoaikansa oikein tai väärin. Raamatussa on pysäyttävä kertomus miehestä, joka valitsi väärin. Hänen nimeään ei kerrota, sanotaan vain, että hän oli rikas mies, joka eli ilossa loisteliaasti. Hänen lähettyvillään oli mies nimeltä Lasarus, joka oli uskova, vaikka sairas ja köyhä. Samoihin aikoihin tapahtui, että molemmat kuolivat. Raamatussa kerrotaan, kuinka Lasarus sai onnellisen osan rajan toisella puolella. Rikas mies, joka ei ollut elämässään välittänyt Jumalasta, heräsi tuonelassa vaivojen keskellä. Hän sanoo, minulla on kova tuska tässä liekissä. Rikas mieskin heräsi, mutta hän heräsi liian myöhään. Jumala antaa etsikkojan ihmisen elämään siksi, että ihminen saisi kokea uudesti syntymän ihmeen, tulla Jumalan lapseksi ja saisi taivaan kansalaisuuden. Siksi Raamattu sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne. Paavali myös kirjeessään korintolaisille muistutti kirjeen vastaanottajia. Hän sanoi, hänen työtovereinaan me myös kehoitamme teitä vastaanottamaan Jumalan armon niin, ettei se jää turhaksi. Sillä hän sanoo, otollisella ajalla minä olen sinua kuullut, pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika. Katso, nyt on pelastuksen päivä. Vain vastaanottamalla Jumalan armo aktivoituu todelliseksi sinun elämässäsi. Roomalaiskirjeen 10. luvussa jakeessa 9 on kirjoitettuna, sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sillä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Psalmin kirjoittaja ei turhaan rukoile. Rukouksen, joka sopii meille jokaiselle. Opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että me saisimme viisaan sydämen. Aamen. Noustaan tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Ja seuraavaksi tulee kaksi laulua, joiden aikana kerätään kolehti lasten ja nuorten yksinäisyyden ehkäisyyn lasten ja nuorten keskuksen kautta. Seuraavat laulut on tuttuja nimeltään Rakkaus on lahja Jumalan ja sitten Lauluista kaunein. Tässä samalla lyhyesti esittelen nämä meidän soittajat tänä päivänä, eli Koskettimissa Markku Lehto
Kajo-yhtyeessä ja toisella puolen soolokitaristissa Heikki Koivisto ja minä olen Karvosen Heikki. Ja nyt rakkaus on lahja Jumalan. Vaikka minä voisin luoreksiä, enkeleiden tieltä puhuisin, mitä muuta olisin kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin aina. Kuin tyhjä kulkunen, jos rakkautta tuntisin mä en. Sillä rakkaus on läpilämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret meletkään voi sammuttaa, sillä rakkaus on lahja Jumala. Tule keskelle mennyt lahjojasi ja anna meille voimaa rakastaa. Sillä rakkaus on läkevämpi kuolemaa. Sitä eivät suuret meidänkään voi sammuttaa. Sillä rakkaus on lahja. Kauneen. Sen on tehnyt Heikki Karvonen, joka on meidän kitaristilaulija tässä. Eikä omaa tuotantoa. Jos
sinulle, herrani. Minä kovasti yrittää koitin, tahdoin sinua miellyttää. Viimein oman pelkoni voitin, kaiken kerroin, olin toivoton. Silloin sävelen, uuden sai soitin, soinen ristisi kunniaa. Nyt ymmärrän, voimaton olisin, mutta tärkeä sittenkin. Olen käytössä hauras soitin, joka usein molleissa soi. Kun puhaltaa henkesi tuulet, soiti puhdas ja kirkas on. Silloin mestarin äänen kuulen, tunnen hänet vierelläni. Minä lauluista kauneimman laulan, kiitän sinua, herrani. Pyydän anna sen puhtaana soida, sinun ristisi kunniaa. Uuden aamun pian koittavan kuulen, näin mestarin askeleen. Siellä korjattu kypsä vilja, hiljennytään rukoukseen. Laupias Jumala, sinä annat elämän ja asetat päivillemme määrän. Olet kutsunut keskuudestamme pois Kaarin, Maria, Nevalan, Kirkonkylästä 87 vuoden iässä. Ja
Eino Juhani Kivimäen Ylöjärven seurakunnasta 90 vuoden iässä. Me kiitämme sinua armostasi ja rakkaudestasi, jota olet osoittanut heille. Uskomme Kaarinin ja Einon sinun haltuusi. Ole lähellä surevia omaisia ja tuo lohdutuksesi heidän elämäänsä. Tuolla yllä maanällä pilvien usvain, luona välkkyvän taivaan rantaan. Siellä kerran Aholana saan, alleluja mun lauloni raiku. Halleluja, mä kaupunkiin kuljen, vaikka jalkani umpuen vaipuu, joka askel mun kotiin vie. Olen kuuton maailman vaivaan, ilman kyydettä taistoa huoltaan. Kipu sairaus tuskaa ei tuota, sillä kerran Aholana saan. Halleluja, sillä riemuita voimme. Halleluja, jo etäisyys haihtuu, enää koskaan en horjuen punje. Olen saapunut Jumalan luo, olen kuullut, on valkoinen puu. Sekä autuas taivaiden sukuun, sillä kerran Aholana saan. Halleluja, nyt henkeeni kiitän, kun jo kuulla voin taivaisen laulun, sille katkeeni. Rukoilemme. Rakas Jumala, taivaallinen Isämme, rukoilemme sinua poikasi Jeesuksen nimessä. Kiitos, että olet kanssamme joka päivä ja kiitos, että kuulet meitä. Saamme kiittää sinua monista asioista, kuten tästäkin hienosta juhlapäivästä. Anna meidän kristittyjen kokea täällä keskinäistä yhteyttä. Siunaa kaikkia ihmisiä lähellä ja kaukana. Siunaa kaikkia lapsia ja nuoria, jotka pian aloittavat taas koulutyönsä. Siunaa myös opettajia ja muuta koulujen henkilökuntaa.
näet perheiden moninaiset haasteet tässä ajassa. Anna työtä tekeville voimia työhön. Herra, näet ne, joilla ei nyt ole työtä. Auta heitä saamaan juuri sopivaa työtä. Auta, Herra, niitä, joilla on ihmissuhteissa vaikeuksia. Kiitos, että vaikutat keskinäistä yhteisymmärrystä ja rakkautta ihmisten välille. Kiitos, että autat heitä, jotka kamppailevat päihteiden kanssa. Kiitos, Herra, että autat pääsemään irti erilaisista vääristä riippuvuuksista. Kiitos, Herra, että olet jokaisen vanhuksen turva. Auta, Herra, niitä, jotka joutuvat olemaan sairaaloissa ja hoitopaikoissa. Auta niitä, joilla on kipua, vaivoja, sairautta. Kiitos, Herra, että kosketat ja parannat. Auta meitä huomioimaan lähimmäisemme, joilla syystä tai toisesta on vaikeuksia elämässä. Anna jokaiselle epätoivoiselle toivoa ja valoa katsoa myönteisesti elämässä eteenpäin. Ylistys, kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kiitos, Isä, että katsoit lastesi puoleen ja lähetit Poikasi. Herra, teit sen niin rakkaudesta meitä ihmisiä kohtaan. Kiitos siitä. Anna meidän löytää ylistys sinua kohtaan sitä kautta, kun olemme saaneet omistaa lahjan sinulta. Herra, valaise Pyhä Henki tämä meille niin, että osaamme ja voimme ottaa sen vastaan ensimmäisen kerran ja joka armon päivä, joka meillä on. Herra, me tunnustamme ja roomalaiskirjeen mukaan, jossa sanotaan, että molesti olemme vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa. Häntä, joka on iankaikkisesti ylistetty. Luen Manassen rukouksen, jonka löysin täältä apokryfikirjoista, jonka tausta on semmoinen, että kun te voitte lukea toisesta aikakirjasta luvusta 33. Manasse oli järkyttävin Juudan kuningas, joka toi valtakuntaansa Jumalan palveluksen sijaan epäjumalan palveluksen ihan sinne temppeliin. Oli epäoikeudenmukainen, eikä muistanut sitä, mitä varten kuningas on, orpoja ja leskiä ja niin edelleen. Manassen rukous. Sitten kuitenkin kävi niin, kun hänet vietiin pakkosiirtolaisuuteen, niin hän kääntyi ja siellä sanotaan, että hän rukoili ja arvellaan, että tämä on se rukous. Herra, kaikki valtias meidän isiemme, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin ja heidän vanhurskaiden jälkeläistensä Jumala. Sinä olet luonut taivaan ja maan, niiden kaiken kauneuden ja järjestyksen. Sinä kahlitsit meren sanallasi, sinä suljit syvyyden ja sinetöit sen pelottavalla kunnioitettavalla sanallasi. Sinun mahtisi edessä jokainen vapisee ja säikkyy, sillä sinun voimaasi ja kirkkauttasi ei voi kukaan vastustaa. Vihaasi, jolla uhkaat syntisiä, ei kukaan kestä. Mutta mittaamaton ja käsittämättömän suuri on myös armo, jonka olet luvannut. Sinä olet Herra, sinä olet korkein, lempeä, pitkämielinen ja täynnä armoa. Sinä voit muuttaa mielesi, peruuttaa määräämäsi rangaistuksen. Herra, vanhurskauden Jumala,
et sinä vanhurskaita vaatunut kääntymystä. Eiväthän Abraham, Iisak ja Jaakob tehneet syntyä sinua vastaan. Minulle, syntiselle, sinä annoit mahdollisuuden kääntyä, sillä syntiä, joihin olen syyllistynyt, on enemmän kuin meressä hiekan jyviä. Herra, usein olen rikkonut hyvin usein. Niin paljon olen tehnyt vääriä tekoja, etten ole arvollinen nostamaan silmääni ja katsomaan taivaan korkeuteen. Raskaat rautakahleet painavat minut kumaraan. Syntieni tähden virun hyljättynä, enkä saa lievitystä, koska synnytin sinun vihasi. Tein sitä, mikä on väärää sinun silmissäsi. Pystytin vieraiden jumalien kuvia ja annoin niille iljetyksille yhä enemmän sijaa. Nyt painun sydämessäni polvilleni ja rukoilen, että osoitat laupeutesi. Olen tehnyt syntiä, Herra. Olen tehnyt syntiä ja tiedän rikkoneeni lain. Minä rukoilin sinua, minä pyydän. Anna anteeksi, Herra. Anna anteeksi. Älä anna minun tuhoutua rikkomuksiini. Älä iäti vihaa. Älä pidä muistissa pahuuttani. Älä tuomitse minua maan syvyyksiin. Sinä, Herra, olet katuvainen Jumala. Osoita hyvyytesi siinä, mitä minulle teet. Suuressa armossasi pelastat minut, vaikka en sitä ansaitse. Niin kauan kuin elän, kiitän sinua, sinun ylistystäsi laulavat kaikki taivaan joukot. Sinun on kunnia iankaikkisesti. Aamen. Rukoilemme vielä, Herra, että sinun valtakuntasi vahvistuu ja voimme rakentaa sitä Uuden testamentin hengessä, koko kristikuntana, yksilöinä myöskin. Jotka voitte, niin noustaan ylös ja luetaan Isä meidän -rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Jeesuksen verta ja syyllisyys pyydä pois. Vain kosketus Kristin Herra, se elämän uuden Sara, Jeesuksen verta, ja katseesi kohta pois. Ei menneiden päivien synkyys sua hallita. Oh.
ja kotisi taivaassa on. Ei osuutta kodista herran voi milloinkaan riistä pois. Ei osuutta kodista mä pyydän, että nousette ylös vielä ottamaan vastaan Herran siunauksen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Muut voivat istua, mutta nyt mä pyydän sitten Tapanin ja Timon vielä tänne käymään. Vapaa- ja helluntaiseurakuntien edustajat. Tänne vielä. Okei. Mä kiitän suuresti siitä, kun lupauduitte näin nopealla aikataululla tänne ja kiitos paljon hyvästä esirukouksesta. Ja tuossa on teille muistoksi kirja ja jatketaan hyvää yhteistyötä. Niinpä, kiitoksia. Jumalan siunausta. Jumalan siunausta. Ja aivan loistavaa, kun pääsit saarnaamaan. Oli upea saarna. Kiitos siitä. Ja jatketaan hyvää yhteistyötä. Joo, kiitoksia kovasti ja siunausta. Siunausta. Samaten mä annan teille täältä tämmöisen yhteisen virtain kirkon kirjan. Suurkiitos, kun pääsitte paikalle. Mä luen vielä tuosta tulevia tapahtumia sen verran, että 11. päivä on messut Virtain kirkossa ja Liedenpohjan kirkossa. Ja niissä on Mari Pääkkönen ja Mauno Rantanen. Ja lauantaina 17. päivä alkaa kello 18 ja 18. päivä kello 24 päättyy. On semmoinen ohjelma kuin 30 tuntia Kirkonmäellä. Ohjelmaa on tasatunnein tuossa kirkossa. Tervetuloa sinne kuuntelemaan kaikki. Ja sitten sunnuntaina 18. päivään kello 10 messu Virtain kirkossa. Saarnaa Tampereen eteläisen seurakunnan kirkkoherra Kaija Karvala. Ja maanantaina 12. päivä on runomies Tapani Lounasen syntymäpäivät Matias Kappelissa. Tervetuloa sinnekin kaikki. Keskiviikkona 14.8. Riihiseurat kello 18 Rantasen riihessä. Tervetuloa kaikkiin tapahtumiin. Ja nämä on sitten vielä lehdessäkin. Ja sitten näiden meidän loppulaulujen jälkeen jatketaan tuolla, sitten haetaan tuolta syötävää ja juotavaa ja syödään joko täällä ulkona tai seurakuntatalolla. Ja suurkiitos kaikille, ketkä olitte täällä paikan päällä myös autoissa istumassa. Tästä on hyvä jatkaa. No niin.
Kospelilta ensin perjantaina Vaskivedellä on semmoinen kospelilta sama ympäristö, tämä Kiesi, sama bändi plus yllätysesiintyjiä. Tervetuloa, hyvät ohjelmat ja hyvä ilma on luvattu ja hyvä syötävä ja kaikkea. Hyvää tunnelmaa. Tervetuloa kaikille.